Tervehdys itse kullekin, minä olen Spatio ja tällä kertaa olisi aika tutustua Strange Partsien käyttämiseen ja miten se toimii. Elikkä Strange Partsithan tuli tämänpäiväisessä päivityksessä ja nyt mä pistän saman tien testiin, että miten se toimii. Elikkä mä tulen nyt pistämään tähän minun Vestify Rocket Launcheriin tämän Strange Partsin ja se on tuossa noin. Ja tosiaan se edellyttää tää Strange Partsi, että se kyseinen ase on Strange. Ja nyt kun tuossa noin. Yep, I am sure. No niin. Nyt mä vedän taunt killin itselleni. Niin, katsotaan nyt miltä tää näyttää. Joo, siellä näkyy pienellä, et keep kills. Mut joo, lähdetään, eli keep kills, se edellyttää tosiaan silleen, että vastustaja kuolee silleen, että ruumiosat lentävät. Mutta tosiaan, kokeillaan nyt sitä esimerkkiä, jolloin katsotaan noin. Jolloin ei tule keep killia, eli tulee vaan pelkkä, että blastaa damage raketinheittimestä ja ruumis vaan lentää ihan, no, kokeillaanpas. Jaha, 5, 10. Noin. Ja kun huomaatte, ei tullut keep killsia, vaan tuli ihan puhdas nolla. Odotellaan hetki vielä, niin näytetään sitten, kun me pamautetaan se todenteolla. Ja kuten huomasittekin, niin skip killsit tuli heti saman tien ykkönen. Mut joo. Kiitoksia vielä Variniukselle erittäin paljon tästä mahdollisuudesta testata näin, että miten tämä toimii. Ja Spatio kuittaa tältä kertaa. Deploy a teleporter here. Oh.